Hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. No niin, eli tässä on ollut näkökulmia tänään tuohon, ja äskenkin oli tuohon asiakkaaseen, niin mennään nyt sinne toiselle puolelle näihin, sitten näihin työntekijöihin, jotka siellä sitä työtä tekee. Ja tämä pohjautuu aika paljon tähän, mikä on aika tämmöinen vähän aikaa sitten meiltä niin kuin tullut ulos, missä olen ollut mukana tämmöinen vanhuspalveluiden henkilöstöön liittyvä tämmöinen teos, ja vanhuspalveluiden henkilöstöstä monestakin tämmöiseen HELA-tutkimukseen pohjautua, mikä täällä on tehty, eli henkilöstön laatu on tämä, mihin se pohjautuu, tehty noin 2015-2016 aineisto. Siitä on noin 2000 hoitohenkilöstön edustajaa monelta puolelta eri palvelutyypeistä. Niin, ja tässä nyt sitten tiiviisti, että mistä nyt, että koska kaikki tämä hyvinvointi ja muu on aina kiinni ajasta ja paikasta, niin sen takia aluksi siihen se konteksti, että missä kontekstissa nyt tässä ollaan ja mistä käsin sitä peilataan sitä hyvinvointia eteenpäin, jotta voidaan sitten siihen kiinnittää näitä asioita ja sitten todellakin, että mitä komponentteja sieltä löytyy ja sitten näitä haastavia tekijöitä, erityisesti haastavia tekijöitä ja mahdollisesti tukevia tekijöitä sitten siihen lisäksi. Eli tämä on se soppa, mistä lähdetään liikkeelle. No niin, nyt sitten tämä ensimmäinen, eli missä nyt ollaan, niin tämä ensimmäinen suuntaus tietenkin, mikä on selkeä, eli tämä kotihoidon painottaminen on aivan selkeä tahtotila ja tavoitetila monin puolin, se on niin kuin ihan selvä, se itsestäänselvyys, mutta sitten tuo toinen kohta tavallaan, että tämäkin niin kuin julki tässä lausuttuna lyhyesti sanottuna, mikä se keskiö on, niin että mitä koitetaan tällä kaikilla tavoitella. Niin siihen on tietenkin se, että pitää päästä palveluihin, pitää saada sitten laadukasta hoitoa, mutta samaan aikaan se ei saisi kauhean paljon maksaa. Niin se on se kolmiyhteys, mitä siinä pyöritellään jatkuvasti ja koitetaan optimoida sitä kokonaispakettia. Ja itse asiassa on ehdotettu, että sinne pitäisi lisätä vielä neljäs ulottuvuus, eli henkilöstön hyvinvointi sen takia, koska henkilöstö on se, joka nämä kaikki kolme tekee tai ei tee loppukädessä, jotenka tavallaan se on yhteydessä myös näihin kaikkiin, mutta se on sitten vähän niin kuin mielipidekysymys ja koulukuntakysymys, että onko se siellä nyt se neljäs komponentti vai eikö se ole, mutta silti se siellä taustalla on. No sitten tuollakin tuossa noita tämä kiireen kokemus siitä, että miten ehtii työnsä tehdä tai ei ehdi, niin todellakin tämä on nyt siinä meidän tuosta edellisessä tutkimuksessa tuo, että jos kaiken kaikkiaan katsotaan yli vanhushuollon henkilöstö, niin 30% on sitä mieltä, että ei oikein ehdi tehdä kunnolla. Kotihoidossa sitten huomattavan paljon enemmän, ja aika paljonkin enemmän, mitä siellä koetaan tätä, että ei ehdi tehdä ihan niin hyvin kuin haluaisi. Ja sitten tämä viimeinen on tietenkin semmoinen hyvin havainnollinen, kun kysytään henkilöstöltä, kuinka hyvää hoitoa teidän mielestänne, teidän yksikössänne annetaan, niin sitten yhteenvetona, niin tässä on näitä, että tuommoista 8+, eli aika hyvä plussaa, voisi sanoa, ei kiitetä, on hyvä plussaa tuolla muualla, ja kotihoidossa sitten pikkasen heikompaa, semmoista melkein hyvää, mutta ei ihan, voisi niin kuin tämän tiivistä. Tämä on niin kuin se henkilöstön ajatus siitä, missä mennään. Tämä on siis se konteksti, mistä lähdetään liikkeelle. Ja sitten, niin, tämä on ainoa kaavio, mikä nyt tässä tulee, ihan sen takia, koska nämä on todellakin aina nämä, että jos on joku ilmiö sitten tulee tässä näkyviin, niin sitten aina se kysymys, että miksi, mistä se johtuu, niin ne on aina hyvin hankalia kysymyksiä. Just niin kuin Mattikin tuossa toi haulikkokuviota esille ja muuta, niin ei ole helppoa todellakaan monesti. Niin tässä on, tämä on yhdessä toisesta aikaisemmasta, tuossa noin tämmöinen, mikä me ollaan julkaistu tämmöinen tutkimuksessa tiivisti. Tässä otettiin tämä erikseen tästä tämä väkivaltakuvio sen takia, koska tämä on semmoinen hyvin niin kuin herkkä aihe, ja tästä itse asiassa paljon uutisoitiin, kun me tämä tuotiin ulos, että tästä puhuttiin tuolla lehdistössäkin aika paljon. Niin tässä on nyt tästä ympärivuorokautisesta hoidosta on nämä näin. Siis, ja nimenomaan, että jotta tähän nyt RAI-tietoa sai tuotua, niin RAI-kuntoisuus niiden eri mittareilla, niin miten sitten siellä henkilökunnan nämä ruumillisen väkivallan kokemukset vuoden aikana, kuinka moni on kokenut, on tämä. Et vuoden aikana, kuinka moni on kokenut, ja sitten eri tasolla huomataan, kognitiossa, muun muassa ja ADL-kuntoisuudessa, eli mitä heikompi kunto on siellä yksikössä asiakkaalla, sitä todennäköisempää on, että siellä henkilöstöllä sattuu ja tapahtuu. Tämähän ei varmaankaan teille ole mikään niin kuin uusi tieto, mutta sitten nimenomaan se, että miksi näin, sekin on
jo sellainen kysymys, mihin pystyy jollakin tavalla varmaan vastaamaan aika helposti, mutta sitten se, että mitä sillä voisi tehdä, on sitten se vaikeampi kysymys. Että tässä nyt ei keskitytä erityisesti tähän väkivaltakysymykseen, mutta tämä niin kuin esimerkkinä nimenomaan siitä niin, että on huomattavia eroja, ja sitten sen miettiminen, että no mitäs sitten, niin sitten mennäänkin sinne syvemmille vesille, kun sitä alkaa aukaisemaan, mitä siellä pinnan alla on. Mutta tämmöistä siis todellakin selkeästi tulee isoja eroja voidaan nähdä, mutta tietysti täälläkin, kun ollaan täällä, niin tämä on siis suhteellisen hyvä, voidaan sanoa, että jos me ollaan ympärivuorokautisessa hoidossa, niin eihän se hyvä ole, mutta se on siis hyvä suhteessa niihin muihin, että suhteen siihen muuhun joukkoon suhteutta niin hyvä taso, miten tämä on tässä niin kuin määritelty. Näin. No niin, sitten nämä hyvinvoinnin komponentit, mistä se hyvinvointi tai ei-hyvinvointi sitten, kun siellä ne hoitajat on työssä, niin mitkä ne tekijät siinä on, niin hyvin tiivistettynä kolme isoa tekijää, on se organisaatio, hallinnolliset, kaiken näköiset käytännöt ja muut vastaavat, sitten ryhmä missä, ja tiimi, missä toimitaan, ja sitten tietysti se yksittäinen yksilö itse, kaikki kolme komponenttia samaan aikaan siellä pelissä. Ja sitten, että mitäköhän ne mahtaa olla syönyt sisälleen. Niin, sitten organisaatiossa, mitkä on etenkin niitä tekijöitä, mitkä on niitä kaikista olennaisimpia, mitä siellä nyt voidaan nostaa, ja on todettu, että niillä on väliä. Monissa niin kuin aikaisemmissa tutkimuksissa ja pitkässä juoksussa todettu, että mitkä tuo semmoista olennaista vaihtelua siihen tekemisen meininkiin ja vaikuttaa kaikkiin asioihin, niin no ensimmäinen yksikön koko. Siis se, että onko siellä ihan sekä niin kuin, että paljonko siellä on asiakkaita ja paljonko siellä hoitajia, tietenkin ne on linkkaantunut toisiinsa, mutta suhdeluvut pikkasen vaihtelee, niin kuin tiedetään. Mutta jos se on pieni yksikkö, niin mahdollisuudet ja haasteet on hyvin toisenlaisia kuin jos on valtavan iso yksikkö. Se on niin kuin aika päivänselvä. Ja asiat pitää miettiä vähän eri tavalla sen mukaan, että minkä kokoinen yksikkö on kyseessä. No, sitten on toi erikoistumisen aste, eli se, että minkälaisia asiakkaita yksikössä on. Onko kaikki vaikkapa muistisairaita, onko se muistiyksikkö, jossa tavallaan ne haasteet ja mahdollisuudet on hyvin samankaltaisia, ainakin kohtalaisen samankaltaisia, vai onko siellä hyvin niin kuin laidassa laitaa hyvin erilaisia asiakkaita, jotka voi poiketa toisistaan niin kuin hyvinkin paljon ilman, että on mitenkään niin kuin koitettu homogenisoida sitä asiakasjoukkoa siinä yksikössä. Siinäkin on vaihtelua siis hyvin paljon. Ja sitten tuo asiakasrakenne liittyy tuohon edelliseen, mutta myös siihen, että minkä kuntosta se asiakaskunta on, ollaanko hyvässä kunnossa, ollaanko huonossa kunnossa, mikä heille on mahdollista, mikä heille ei ole mahdollista, vaikuttaa hyvin paljon tähän näin lähtökohtiin. Ja sitten tietysti tuo fyysinen ympäristö, siis ihan se, että minkälaiset ne tilat on, missä se hoito annetaan. Jos ajatellaan pitkäaikais ympärivuorokaushoitoa, niin onko, minkälaiset käytävät on koskaan tehty ilmastoinnista lähtien, kaikki mahdolliset nämä tekijät, ne olosuhteet, mitkä tulee sieltä fasiliteeteista, niin luo mahdollisuuksia tai esteitä, mahdollistaa tai sitten ei. Se on aika selkeä asia se. No sitten on vielä tuo viimeinen tuossa, mikä on myös aika iso asia, voi olla siis tämänä, että onko työyksiköt, jossa henkilöstö on, niin onko työpiste ja paikka niin sanotusti vakio, vai onko siellä semmoista, että henkilöstö kiertää päivän tai viikon mittaan paikassa toiseen, eli onko henkilöstön näkökulmasta niin kuin pysyvyyttä vai suurta vaihtuvuutta, niin sekin on hyvin iso vaikuttava tekijä tässä kaikessa. Tässä on siis tämmöisiä, kun tähän koitin nimenomaan poimia, että asioitahan on miljoona, mutta semmoisia, mitkä on niin kuin johdonmukaisesti, kun asioita ollaan tarkasteltu, on niin sanotusti tullut esiin, että näissä on niin sanotusti jotakin, että erityisesti näissä on semmoista, ja missä myös voidaan ajatella, niin kuin jos näitä kaikkia katsoo, niin näille voidaan, ei voi sanoa, että helposti, mutta näille voidaan tehdä jotain. Että nämä on semmoisia, mille ei voi sanoa, että
että tämä on niin kuin tämä on ja maailmanloppuun asti ja tähän ei voi niin kuin muutossa tehdä, että nämä on siis millä tasolla sitten muutoksia mahdollisesti voidaan tehdä on eri kysymys, mutta ne on tehtävissä, jos asianomaiset, jotka päätöksiä tekee, niin ne haluaa tehdä, eli se ei ole mahdotonta missään nimessä. Sitten mennään kohta tämän jälkeen seuraavaksi niin askelta alemmas, mutta tässä vielä tämmöinen, kun haetaan sitä, että paljonko se maksaa ja niin poispäin, niin jos me uusitaan ympäristö ja muuta ja tekniikka ja muu, se tietysti maksaa. Tämän laitoin tähän sen takia, että asia, joka on todettu, että todellakin vaikuttaa hyvinvointiin, henkilöstön hyvinvointiin, ei maksa mitään, ei niin kuin sentin senttiä, niin se on tässä. Se on niin sanotusti organisaation koettu oikeudenmukaisuus. Eli toimintatavat, miten siellä toimitaan. Ja se on täysin kiinni henkilöistä, jotka siellä työskentelee, miten he on sisäistänyt tietyt toimintatavat ja miten he sitten vie niitä eteenpäin tai ei vie. Ja tämä on itse asiassa monessa organisaatiossa aika vahvoja tutkimustuloksia on todellakin, että silloin kun näitä alettiin, siitä on ehkä parikymmentä vuotta aikaa, kun erityisesti nämä organisaation oikeudenmukainen toiminta, tämmöinen malli alettiin näitä tutkia, ja ne tulokset oli sellaisia, että sitten sitä onkin tullut aika lailla enemmän sen jälkeen ihan kansainvälisestikin, niin se pohja todellakin, siinä on, voidaan aika lyhyesti sanoa, että mitä siinä on, niin se, että kun tehdään päätöksiä, siinä on tietopohjana selkeästi, eikä jotain niin kuin hataraa, hiekkapohjaa niin sanotusti, mikä ei sitten kestä, kun lähemmin asiaa katsotaan. Ja sitten tämä on myös hyvin olennainen tämä, että etenkin jos henkilöstön näkökulmasta katsoo, niin kuin näitä tässä nyt koko ajan katsotaan, niin jos tehdään niin sanotusti huonoja päätöksiä, niin se ei ole helppo asia, mutta hyvässä toimivassa organisaatiossa niin on mahdollisuus ja se ympäristö mahdollistaa sen, että voidaan todeta, että nyt mentiin metsään, nyt pitää pakittaa, nyt tämä muutos, mitä tehtiin, ei olekaan niin, että muutos on tehty ja nyt sopeudutaan siihen ja muuta vaihtoehtoa ei ole, vaan aidosti pystytään, jos sellainen tilanne on katsoa, että nyt pakitetaan, mennään niin kuin takaisin, katsotaan jotenkin muuten, nyt tuli tehtyä huono päätös. Jos siihen pystytään silloin, kun sen paikka on, niin se yleensä ennustaa aika hyvää. No sitten tietysti tämä, mikä nyt on aina esillä, tämä henkilöstön vaikutusmahdollisuudet, mikä sekin on, että mitä se nyt sitten pitää sisällään, kuka sen mieltää minkäkinlaiseksi, niin on hyvä kysymys, mutta kuitenkin se on, pitää olla, kun henkilöstö kokee niin, että ne vaikutusmahdollisuuksia on, niin se ennustaa hyvin paljon kaikkea hyvää sille hyvinvoinnille. Ja sitten myös tietenkin tuo johdonmukainen toiminta, eli ei mitään poukkoilevuutta siinä tekemisessä, vaan että kun on jotain päätetty, niin mennään sitten sen mukaan tietenkin tämä, että huonot päätökset puretaan, jos pitää, mutta että selkeä linja, miksi tehdään, ja sitten tehdään, niin kuin on sanottu, ja ei pidä olla ennustaja tietääkseen, että mitä ensi viikolla tapahtuu. Silloin ollaan kanssa aika hyvillä polulla. Ja todellakin niin ei todellakaan maksa välttämättä sentin senttiä, jos ja kun se tehdään niin sanotusti kunnolla. Tai ainakin hyvin matalat kustannukset toimintatavoista kiinni. No niin, sitten mennään pykälään alemmas, eli tänne ryhmätasolle, eli siellä kun tiimissä tehdään töitä, hoitajat tekee siellä työtä, niin siellä on rutiineja, siellä on käytäntöjä, siellä on toimintaperiaatteita. Monesti semmoisia, että näin me ollaan aina tehty, ja se mitä ollaan aina tehty, niin voi olla jotain ihan muuta kuin mitä vaikkapa johdon tasolta sanotaan, että mitä pitäisi tehdä, mutta se on vaan vaikea muuttaa vakiintuneita käytäntöjä. Voi olla semmoista tavallaan sanatontakin kokemusta semmoista, että mitä ei välttämättä itse edes miellä, mutta lähes niin kuin autopilotilla tekee tiettyjä juttuja. Sellaistakin voi tietysti olla. Ja sitten tämmöinen, mikä on hyvä asia, niin innovaatioita tukeva ilmapiiri. Siis semmoinen, että keksikää uutta, antakaa ehdotuksia, miten voisi tehdä toisin. Ja näitä voi niin kuin tuoda esiin, niitä heti niin kuin tyrmätä. Ja voi avoimesti puhua asioista. No sitten valta-asemat, se on niin kuin mahdollisuus ja haaste, joitakin semmoisia tarvitaan tietenkin ihan lainsäädännön takia, koska tietyillä ihmisillä on tiettyjä oikeuksia henkilöstössä, mitä toisilla ei ole. Mutta sitten se, että mitä siitä sitten tulee tämmöistä, että tuleeko semmoinen, että jotain niin kuin pitää katsoa ylöspäin ja toista aina katsotaan alaspäin. Se yleensä ennustaa hyvää, jos ollaan niin sanotusti samalla viivalla, että vaikka muodollisesti
ollaan hyvin eri asemassa, vaikkapa henkilöstöteknisesti, niin että kuitenkin ihmisinä oltaisiin samalla tasolla eikä eri tasoilla, niin se entelee usein todella hyviä asioita. Ja sitten ennenkin tämä, että mitä ja miten muut tekee, että onko siitä kokemusta, että jos meidän yksikössä tietyllä lailla pitäisi tehdä asiat, niin onko se tieto siitä oikeasti läpäissyt sen koko ryhmän ja tiimin aidosti, että tiedetäänkö siellä. Koska sitten jos siinä on niin iso kynnys sanoa, että en muuten, siis että en tiedä, on kauhean vaikea sanoa ääneen, jos sä niin sanotusti olet ammattilaisena töissä ja sun tavallaan pitäisi tietää, mutta sulla on vähän semmoinen epävarma tunne, että en oikein tiedä, niin siinä on tosi iso kynnys sanoa se ääneen, ja silloin se nimenomaan tämä avoimuus ja muu, mitä tuossa vähän aikaisemmin sanoin, tulee iso rooli siinä, että pystyykö sen, kun se vaikuttaa sitten asioihin, niin saako ja pystyykö sen sanoa, että ei vastaanottolla ole se, että mutta kyllähän sun pitäisi, että mitä sinussa nyt on vikana. Että sitä ei välttämättä ääneen sanota, mutta se voi myös hyvinkin niin kuin sanattomastikin tulla sellainen fiilis, että nyt tässä tulee niin kuin tämmöinen, että en mä viitti sanoa, että tässä käy huonosti muuten. Se ei tietenkään ole lopputuloksen kannalta sitten hyvä, sehän on ihan selvä. No niin, sitten yksilö ja työhyvinvointi. Niin totta kai siellä vaikuttaa myös sitten se yksilötaso, että kaikilla hoitajilla on jotakin yhteistä, mutta kaikki on myös yksilöitä, eli uniikkeja tapauksia. Ketkään kaksi ei ole täysin samanlaisia keskenään, ei edes identtiset kaksoset. Tämä onkin ihan mielenkiintoinen aihe, siihen ei mennä nyt, mutta se on varsin mielenkiintoista näin psykologina. Niin työn vaatimukset vastaan vaikutusmahdollisuudet, siis klassinen asetelma tämän, että vaikka olisi vaativa homma, niin se välttämättä ei ole mikään ongelma, jos on mahdollisuudet vaikuttaa siihen, että mitä enemmän pystyy vaikuttaa siihen, miten sen työnsä pystyy tekemään, niin sitä pienempi ongelma se tavallaan on. Mutta jos on niin, että on valtavan vaativa tehtävä, eikä ole mitään mahdollisuuksia vaikuttaa siihen, että miten sen hommansa hoitaa, vaan kaikki tulee pakotettuna ulkoa käsin, niin se on aika haastava tilanne. Silloin jaksaminen on koetuksella. Ja noin niin kuin menee käsi kädessä aika vahvasti tukien sitten toisiaan. Ja sitten tämäkin tämä keskimäinen todellakin, että haasteita pitää olla, että jos on liian vähän haasteita tai liikaa haasteita, niin kumpikin on itse asiassa hyvin, hyvin huono asia. Et koska jos niitä haasteita on liian vähän, niin tulee semmoinen tylsistyminen, en pysty käyttämään ammattitaitoa, minua ei niin kuin tarvita täällä, tämä niin kuin homma niin kuin pyörisi muutenkin, miksi mä teen tämmöisiä asioita tällä koulutuksella ja niin edelleen ja niin edelleen. Että pitäisi olla siinä kullekin henkilölle niin kuin sopivassa tilassa. Ja totta kai se on jokaiselle sitten taaskin yksilöllistä se, että mikä se sopiva paikka on siinä, mikä on sopivan haastavaa. Ja toi viimeinen kohta liittyy siihen, että persoonallisuus eli toimintatavat, että yhden taivas on yhden helvetti. Siis se, että mikä on hyvää musiikkia, mikä on hyvää ruokaa, mikä on niin kuin maailman paras elokuva. Ja sitten, että koetetaan saavuttaa yksimielisyys, niin täällä oltaisiin vielä niin kuin ensi vuonnakin. Niin se liittyy tämäkin niin kuin ihan kaikkeen, että mikä on niin kuin hyvä tapa toimia. Joo, siellä on hyvin paljon, kun ollaan samalla alalla yhdistäviä tekijöitä, mutta silti siellä on ihan siitä, että jos vaan niin kuin tunnustettaisiin se, että ei me kaikesta päästä koskaan yksimielisyyteen, sen takia me nyt vaan tykätään vähän, meidän mukavuusalueet ei kaikessa kohtaa. Sen sanominen kanssa, että meidän mukavuusalueet ei kaikessa kohtaa, ja se on niin kuin fakta, ja miten me tavallaan sitten se niin kuin otetaan huomioon. No sitten vielä kaksi tämmöistä, eli ensin niin kuin haasteet. Eli mitkä asiat sitten on erityisesti näitä haastavia asioita hyvinvoinnille? No, jatkuva muutos ja semmoinen, että kokemus siitä, että se ei ole semmoista jatkuvaa, vaan semmoista pala siellä, pala täällä, koostuu pienistä semmoisista palasista se työ, eikä semmoista selkeä kokonaisuus, no se kuormittaa. Ja sitten tämä, että jos tulee jatkuvia uudistuksia, uuteen työtapaan se fakta ja sen ymmärtäminen, että uusi työtapa olisi selkeästi parempi kuin vanha, niin aina aluksi, ennen kuin siihen tottuu ja sen omaksuu, niin se aina vie enemmän kuin se loppujen lopuksi antaa. Ja sitten jos uusi muutos tulee ennen kuin vanha on omaksuttu, niin silloin ollaan jatkuvasti siinä tilassa, että se, tavallaan se työskentelytapa vie koko ajan, vaikka sen pitäisi antaa,
niin kuin se antaakin, jos se kunnolla ehdittäisiin sisäistää, mutta jos jatkuvasti ollaan välivaiheessa, niin ollaan jatkuvasti siinä tavallaan toimimattomuuden ja ei niin hyvinvoinnin vaiheessa. Sekin on ihan aika niin kuin selkeä asia. No sitten tämmöinen ihan käytännön tekninen asia, mikä tuossa meillä tuli esillä, kun me noita niin kanssa kyseltiin ja ihmeteltiin, niin siis tämä näet, kun kirjataan asioita, niin muun muassa kännykkä, ihan käytännön asia. Monet kokee, että se on liian pieni laite, ja sillä ei pysty semmoisia kirjaamisasioita, moni sanoo, että tekemään kunnolla. Ihan niin kuin tämmöinen, että jos olisi vaikka tabletti tai jotain muuta, niin voisi olla jo helpompaa. Itse asiassa nehän voi olla jopa halvempia kuin nykykännykät, mikä on ihan mielenkiintoista, vaikka se on niin paljon isompi, mutta niin se kuitenkin on. Että ihan niin kuin tämmöisiä, että tämmöiset asiat voi vaikuttaa. Ja sitten taas tämä ristipaine just, että jos ei ole mahdollisuuksia vaikuttaa, että muutos sen sisäänajoa, niin sitten se samaan aikaan, monta asiaa samaan aikaa päällä, niin jotka ei koordinoitu keskenään, vaan tulee eri suunnista, se tietysti vaikuttaa. No, sitten tukevia tekijöitä, niin pienet yksiköt ja erikoistuminen, tuossa oli jo aluksi puhetta siitä, toimintojen sijoittelu, onko kaikki aina pakko tehdä aamulla, mitä voitaisiin tehdä myöhemmin, että onko ihan pakko, ne mitä ei ole pakko tehdä aamulla, ne ei tehdä, vaan myöhemmin. Kotihoidossa etenkin niin ajoreittien suunnittelu ja yllättävien tilanteiden huomioiminen, että jos asiakkaan luona menee kauemmin kuin suunniteltiin, tai uusi asiakas kotiutuu tai työntekijä sairastuu, niin miten niistä tilanteista aidosti tehdään. Toiminnanohjausjärjestelmät pitäisi olla joustavia. Me ei olla niitä niin paljon tutkittu, mutta ollaan monesti puhuttu, että pitäisi tutkia, että mitä niiden kanssa tehtäisiin, koska niissä on luultavasti kaikennäköistä mielenkiintoista. Näin ainakin palautetta tulee kentältä. Ja työntekijäpuolesta on paljon hyvää kokemusta, että se on muodollisesti oma tiimi, paikkaa nimenomaan näitä yllättäviä tilanteita. Siitä on todella paljon hyviä kokemuksia ollut, että silloin mahdollistuu nämä kaikennäköiset yllättäviä tilanteisiin sopeutumiset. No, sitten vielä ihan lopuksi tässä näin, eli monitekijäisyys, helppoja vastauksia valitettavasti ei voi antaa, kuten Mattikin tuossa totesi, niin se haulikkojuttu on aika lailla monessa, niin se realiteetti. Tai sitten on monia asioita, millä on kaikilla pieni vaikutus. Ja sitten kaikki kolme tasoa samaan aikaan. Eli että organisaatio vaikuttaa ryhmään ja ryhmä yksilöön ja yksilö taas organisaatio. Siis että pitäisi, tämä on ihan olennainen asia, että ne kaikki kolme on jatkuvasti pelissä siellä. Että jos vaikkapa johdon kanssa organisaatiotasolla mietitään, että mitä me tehdään ja sitten se lähtisi niinku vaikuttamaan, niin se voi mennä metsään sen takia, koska jos ei huomioida näitä kaikkia tasoja samaan aikaan ja miten se vaikuttaa missäkin, niin kun se on kokonaispaketti. Ja sen pitäminen jatkuvasti mielessä. Ja se olikin itse asiassa siinä näin tiivisessä sanottuna päivän niin kuin tiivistykseksi. Niin sitten jos on vielä jotain kysyttävää, niin kysykää, mutta minä sanon kiitos. Kiitos Kim. Täältäkin näkökulmalta nyt sitten tätä asiaa Kyllä. Katsottu. Mitäs kommentteja, kysymyksiä Kimille? Kuulostiko tutulta, relevantilta? Siellä oli hyviä vinkkejä, eikä välttämättä edes kalliita, millä tavalla asioita voidaan viedä. Ja kyllähän se tosiasia on, että se henkilöstön hyvinvointi näkyy myös sinne asiakkaiden hyvinvointiin. Ja toki päinvastoin, että nämä on niin rintarinnan menee molemmat. Taitaa olla seminaariväsymys tässä kohtaa iskenyt ja kysymykset on, mutta asioita voi toki vaikka Kimiltä sitten kysellä jälkikäteenkin ihan suoraan, jos tuntuu, että jäi joku asia mietityttämään. Ja tuo raportti löytyy sitten tuolta meidän julkarista, eikö niin? Kyllä, sieltä löytyy. Jos kiinnostaa sitäkin vielä tarkastella. Kiitos Kim. Ja